Se on Emmer lepailia ja tänään me kuvataan Pokemon Go:taa. Ei, mun kaveri tässä myös aloitti nyt videon. Ja munkin kaveri tossa tekee videoa nytte. Me sitten on kaksi videoa. Sitten tässä on kaksi muuta kaveria. Joo. Eli siis tossa tilatkaa Emmer Tuusa sellainen kanava ja myös sellainen kanava kuin Emmer lepailia. Kauan mun munis enää kestää. No. Mistä täällä on roskiin? Minähän lähden vitsikä vetää ympyrää. No niin, mä kävelen tässä ympyrää, niin tosi mielenkiintoista. Tässä näkyy Pokemoni. Kenellä on pasana? Ai! Täällä on vähän sekavaa, kun noin yhdet nöyretit tuolla alku vähän rupattelee. No, tässä ei ole kummallisempaa. Ei täällä ei mitään huippaa, eli tamite. No ei oo mullakaan. Tää yksi pepun hakkaaja on tossa. Hei! No eiköhän tässä oo aika lopetella tämän viikon. Minä olen pepun hakkaaja. Niin, se olisi. Moi moi!